voi saada muistamista. Kaikki mitä sinun tarvitsee sanoa on, että se on huippu. Ehkä me aiomme olla, me olimme vuoren kuninkaita. Nyt laskeudumme syvimpään Paavo Pesusieni. Joo, voit istua siinä. Kodi, teemmekö se? Minulla on. Joten kiitos. Me teemme sen. En usko, että teemme. Eräänä myrskyisenä yönä kauan sitten 5 ihmistä astui hissin ovesta sisään. Mitä? Tuo ovi avautuu 160. Älä tehdään se. Älä mene sinne. Älä mene sinne. Okei, minä menen. Pysy poissaan. Minä pidän kiinni. Näin se tehdään. Joo. Hei. Ylös vai alas? Tule alas. Älä paina sitä nappia. Olet juuri löytämässä elämän, joka ylittää mielikuvituksen. Älä paina sitä. Syvimmässä, pimeimmässä osassa. Älä paina sitä. Valtamerta voiman tornissa. Voi ei voi olla totta. Kyllä. Joo, näin. Ilmassa hetken. Sai vähän ilmaa menetelmälläni. Jalkani oli irti istuimesta hetken aikaa. Lämpimästi tervetuloa takaisin teille, jotka olitte tekemässä, ja ystävällinen varoituksen sana, jotain mitä ette löydä mistään opaskirjasta. Seuraavan kerran, kun kirjaudutte sisään Aution hotelliin Hollywoodin pimeällä puolella.